Moi vaan kaikille! Tänään mä näytän teille, että miten te voitte vaihtaa niin CSGOssa tehdä fonttia. Eli te menette tähän linkkiin, mikä on täällä kuvauksessa, tai tuolla kuvauksessa, ja sitten avaatte sen ja... Oho, ei mitään tuollaista. Sitten te tuutte tänne. Täältä te valitsette teille fontin. Nämä sanat sekaisin. Sitten kun olette valinnut sen, niin te painatte tuosta download. Uijuma, tuolla jäätelöltä mä laittaa ikkunankin. Sitten kun se on ladannut ja teille tulee tänne tää latausjuttu, te avaatte teidän tiedostot tai tiedoston. Näin. Et sitten menette tietokone. Sitten tässä mulla lukee Backup, mutta teillä voi lukea jotain ihan muuta, en tiedä mitä teillä voi lukea, mutta klikkaatte tästä näin. Sitten täältä näin Program Files X86. Sitten täältä Steam. Sitten täältä Steam Apps. Sitten Common. Sitten Counter-Strike Global Offensive. Sitten CSGO. Sitten Resource. Ja Flash. Sitten jäätte tähän Flashiin. No niin, sitten kun se on ladannut, niin te voitte avata sen tämän täältä. Ja sitten tulee te klikkailette näitä niin kauan, kunnes teille tulee nämä kaksi tähän. Te valitsette ne ja viette ne tänne kansioon. Sinne vaan. Siitä niin. Noin, sitten vaan laitatte ne sinne. Sitten kun ne on mennyt sinne niin sitten vaan lähdette pois täältä näin. Eli se oli sitten ensi kertaan, joten se olisi moro.